Tervetuloa Kuhmoon, arvoisat matkustajat. Olen kulttuurikotkoti Naapokukko ja tällä reissulla tutustun kesäisen Kuhmon ihmisiin ja tapahtumiin. Täytyy kyllä myöntää, että matkustaminen saa kahvihampaan kolottamaan. Lienee parasta istahtaa alas, ottaa siemaus mokkaa ja viritellä keskustelua. Tuossa mietin, mikä voisi olla keskustelulle hyvä aihio. Oikeastaan kysyä siitä, että olemmeko me syrjässä vai keskellä. Niin, se syrjäisyyshän aina viittaa siihen, että ollaan syrjässä jostakin. Ja silloinhan määritellään se joku paikka, että mistä ollaan syrjässä. Ja jos ajattelen Kuhmossa tällä hetkellä tänään, niin emme ole syrjässä mistään, että olemme kyllä aika lailla polttopisteessä ja varsinkin tällä kertaa kamarimusiikin polttopisteessä ja kulttuurin polttopisteessä, eli olemme ihan keskellä. Niin, jos ajatellaan suomalaista kulttuuria, niin mehän olemme aivan suomalaisen kulttuuri-identiteetin keskiössä, koska Kalevala on koko suomalaisen kulttuurin kulmakivi ja me olemme sillä alueella jo keskellä sitä aluetta, josta Lönnrot ja kumppanit keräsivät sen materiaalin, josta Kalevala syntyi. Ja Kuhmo on ollut aina porttina Vienankarjalaan, josta on runot Kalevalaa varten kerätty. Tervehdys Henriikka. Terve. Mitäs meillä tässä onkaan? Näyttää oikein ruokaisalta ja herkulliselta tämä kattaus. Joo, eli tässä on meillä raaka-aineet, mistä me valmistetaan noita kainuurönttösiä. Aivan. Kyllä, rönttösillä on tämmöinen maantieteellinen merkintä, eli näitä ihan virallisia kainuurönttösiähän siis valmistetaan ainoastaan täällä Kainuussa ja sillä oikealla reseptillä. Mistä tämä nimi Rönttönen tulee? Se on aika jännä. Siitä tulee semmoinen vähän römeä-ääninen herrasmies itsellä mieleen, mutta mikä se alkuperä oikeasti on? No sen kun tietäisi, että siitä nyt ei ole mitään historiikkia olemassa, että kuka olisi Rönttösen keksinyt tai nimen sille keksinyt, vaan ehkä se on aika kuvaava sana sille ulkomuodollekin sitten loppujen lopuksi. Joo. Näistä raaka-aineista onko näillä erityisiä nimiä näillä eri ainesosilla, mitkä rönttöseen tulee? Joo, eli tietenkin ihan on kuoritaikina tässä, joka on tehty vehnästä ja rukiista ja suolasta ja vedestä sitten. Ja sitten tietenkin tämä vähän erikoisempi nimi on tällä röpöllä, joka on siis perunaa, joka on imelletty ruisjauholla. Ja lopullisessa muotoonsa se tulee sitten tässä, eli tähän on sitten, kun on imeltynyt tämä röppö, niin siihen sitten sekoitetaan puolukkaa ja sokeria ja vähän suolaa. Kuhmo on maailman kamarimusiikin pääkaupunki ja tällä hetkellä me koetaan se oikein kunnolla tässä festivaalin keskellä. Maailmalta muusikot tulee tänne Kuhmoon ja esiintyvät täällä ja ovat sitten taas meidän suurlähettiläitä, kun lähtevät täältä pois. Eli keskiössä ollaan. Kyllä, ja mä oon joskus kirjoittanutkin tästä aiheesta kolumni, on yksi lempiaiheita, niin nimittäin tämä kysymys, niin me Suomessa jotenkin katsotaan asioita yleensä aina niin kuin Suomi-keskeisesti, että tässä on pääkaupunki Helsinki ja täällä ovat sitten nämä muut alueet, mutta jos kartta käännetään vaikka niin päin, että tässä on pohjoinen alue, esimerkiksi Jäämeri, koko niin kuin globaali kartta otetaan siihen, niin voidaan kysyä, että mistä me olisimme syrjässä. Tai jos puhutaan vaikka Japani saarena, niin puhutaanko me Japanista, että onpa se nyt niin syrjäinen paikka. Että se on aina vähän, että miten puhutaan ja mistä lähtökohdista asiaa katsotaan. Ja jos katsotaan Euroopan unionin ja sitten tulevina aikoina Naton näkökulmasta, niin ollaan Euroopan reunalla. Onko tämä nyt vaikuttanut tämä Ukrainan tilanne esimerkiksi täällä Kuhmossa siihen, että tuo itärajan läheisyys tuntuisi jotenkin pelottavammalta kuin aikaisemmin, että onko tämä näkynyt esim.
esimerkiksi Juminkekon tai nytten kamarimusiikkifestivaalien tai muuten Kuhmossa yleisesti? Pelkoa tämä ei ole lisännyt meille ollenkaan, mutta se on harmittavasti taas katkaissut kulttuurisihteitä, koska meillä on ollut, tämä raja on ollut, ei ole ollut sulkeva, vaan se on ollut tämmöinen läpikäyvä raja ja meillä on ollut hyvin tiivis kulttuuriyhteys Karjalan tasavallan kanssa. Ja nyt tässä tilanteessa niin olemme joutuneet niin kuin jäädyttämään kaikki tämmöiset viralliset kulttuuritoiminnat. Että meillä on kyllä lupa niin kuin ruohonjuuritasolla toimia ja sitä pyrimme kyllä tekemään, että emme katkaise kokonaan suhteita tuonne puolelle. Mutta harmittavaa on tämä tilanne, maailmantilanne, jossa nyt on. Että tässä mielessä nyt raja on tullut tuohon estämään tämmöistä inhimillistä kulttuurikäyttäytymistä. Ja samahan se on festivaalin osalta, että meillä ei ole tällä hetkellä yhtään Venäjältä tullutta taiteilijaa täällä festivaalilla esiintymässä. Totta kai meillä on sellaisia venäläissyntyisiä taiteilijoita, jotka asuu Keski-Euroopassa tai jonka kansallisuus on ehkä niin kuin muuttunut tai saattavat olla kaksoiskansalaisia, mutta kyllä sota on niin vakava asia, että kyllä meidänkin pitää se omalta osalta näyttää se, että me ollaan sotaa vastaan. Mutta se, että todella harmi, sillä nämä ystävyyssuhteet on niin pitkäaikaisia. Ja sitten kun ajattelee, että miten vanha raja meillä on tuossa, Manner-Euroopan toiseksi vanhin raja, eli ainoastaan Portugalin ja Espanjan välinen raja on vanhempi kuin Kuhmon kohdalta. Ja jos ajattelee sitten taas niin kuin pitkässä perspektiivissä sitä, että mitä se raja merkitsee, niin voi ajatella sillä tavalla, että nyt on taas semmoinen vaihe, että raja on kiinni ja sitten eletään sen puolesta, että se raja taas tulee jossakin vaiheessa auki. 70 vuottahan se oli kiinni se raja ja kulttuurin avulla se avattiin ja täytyy toivoa, että nyt samalla tavalla Kyllä. saadaan se raja auki. Ja sitten kun ajattelee sotaa, että 39-40 talvisota oli niitä hurjimpia juttuja, mitä täällä meidän alueella on ollut, niin se on sitä vaikeaa vaihetta ollut. Nyt ei olla semmoisessa tilanteessa tällä hetkellä Suomen ja Venäjän välillä kuitenkaan, mutta siitä selvittiin ja sen jälkeen on rakennettu ystävyyskaupunkisuhteita. Ja sillä tavalla tuntuu henkilökohtaisesti pahalta, että kun itse on kokenut sillä tavalla, että on ollut rakentamassa niitä suhteita, niin nyt se työ on todellakin vähäksi aikaa hiljentynyt. Koetko sinä samalla tavalla? No varmasti silloin, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja tämä sota tuli todellisuudeksi, niin se oli monelle shokki. Et varsinkin nuori sukupolvi, joka ei ole sotaa nähnyt ja kokenut, niin on kokenut tämän shokkina. Ja kyllä se varmasti niin kuin henkisesti niin kuin muuallakin Suomessa, niin myös tällä rajaseuduilla on näkynyt. Ja sitten ne johtopäätökset, mitä siitä tehtiin, eli nimenomaan ystävyyskaupunkisopimuksen laittaminen hyllylle ja muutenkin tämmöisten virallisten ja myös epävirallisten suhteiden katkaiseminen, niin oli väistämätöntä ja myös sodan tuomitseminen. Ja vaikka tämä raja tästä menee, nyt on rajoitettua sen ylittäminen, niin siitä huolimatta kansainvälisyys Kuhmossa säilyy. Se kertoo tämä festivaali, kuinka tämä on kansainvälinen. Ja täytyy myöskin muistaa, että Kuhmo on Unescon kirjallisuuskaupunki. Tätä kautta meillä on jatkuvasti yhteydet eri puolille maailmaa. Kuhmon kirjallisuuskaupunkisuhteethan perustuvat Kalevalaan. Ja tässä on niin kuin, miten Kainuu ja Kuhmo on antanut Kalevalan. Tässä on tuore Juminkeon julkaisema kirja, jota voi hyödyntää Kainuussa laajemminkin. Kuinka tämä valmistusprosessi sitten lähtisi liikkeelle, jos haluaisin valmistaa rönttösen, niin miten se lähtee liikkeelle? Joo, eli ihan ruisjauhoa tietenkin laitetaan pöydälle, ettei taikinaa tartu kiinni ja täältä lähdetään sitten tämmönen kakkara ottamaan tätä taikinaa ja entisaikaan tietenkin ollaan ihan pulikalla muotoiltu sitten kuori valmiiksi, mutta nykyisin meidänkin leipomossa kun näitä rönttösiä valmistetaan, niin meillä on onneksi kaulintakoneet ja ihan aikaa säästääkseen, niin
meillä on sitten täällä näitä Aivan. valmiita kuoria, niin päästään testailemaan. Nimittäin tämä pulikan käyttö vaatii jo jonkin verran ammattitaitoa. Ihan reilusti laitetaan tätä Joo. täytetaikinnaa tuohon keskelle. Ai että näyttää jo hyvältä nyt. Saapi ihan tuonne melkein reunalle asti levitellä. Ja sitten rohkeasti etusormilla lähdetään täältä tätä kuorta painamaan tuonne keskustaa kohden. Eli tehdään nämä rypyt. Ja perinteisesti nimenomaan sitten pyöreämalliseksi tehdään mutta tokihan jokainen rönttönen on tekijä sen näköinen, että siihen ei ole minkäänlaisia suurempia sääntöjä sitten. Mutta jos nyt tässä ajattelee sitten sitä Oulu 2026, mihin me nyt sitten tässä oikein porukalla tähdätään, että me ollaan valtava ylpeitä täällä Kuhmossa, että me ollaan osa Oulu kulttuuripääkaupunkia ja elvistellään sillä ihan yhtä kovasti kuin oululaiset elvistelee ja otetaan kaikki ilo irti, niin minä uskon, että meidän festivaali tuo siihen sellaisen näkymän, että meillä on ne kulttuurisuhteet sinne Eurooppaan olleet pitkiä, niin siis Kalevalan kautta, mutta myös kamarimusiikin kautta. Ja näitä suhteita me halutaan tuoda esille sitten koko tähän yhteistyökuvioon. Niin ja siis Ouluhan on vaurastunut kuhmolaisen jo muinaisista ajoista. Siis täältä vietiin terva. Oululaiset tervaporvarit saivat siitä elinkeinon ja kehittivät Oulusta suuren kaupungin. Ja nyt me voimme tätä kulttuuria. Samalla tavalla on siis Lönnrotkin muuten meni naimisiin Oulussa, että on pieni osa on Oulullakin sitten Lönnrotin ja Kalevalan kanssa. Joo. Ja sitten kun Oulussa puhutaan tästä kulttuuri-ilmastonmuutoksesta, niin sehän on hieno asia, kun siinä ajatellaan sitä, että mikä se muutos on ja miten muutoksen kautta hyväksytään erilaisia tapoja toimia. Niin Kuhmon kamarimusiikki on ollut sieltä alusta asti sellaisessa keskiössä, että täällä on vähän ravisteltu tätä kamarimusiikin maailmaa. Että kun ensimmäiset konsertit oli, niin vuonna 70, niin täällä ei missään frakeissa esiinnytty, vaan täällä oltiin tämmöisissä hellemekoissa ja avojalon lavalla. Ja se oli semmoinen iso muutos, mikä oli silloin. Ja ehkä se kulttuuri-ilmastonmuutos, miten Kuhmon kaupunki voi olla esimerkkinä, niin meillähän on strategiassa ihan visioon viety kulttuuri, eli täyttä elämää metsän ja kulttuurin valtakunnassa. Ja uskon, että se on myös tämän Oulu 2026 yhteisön tavoite, että myös yhteiskunnalliset toimijat ja kunnat etunenässä kokisivat sen kulttuurin voimavarana tällä Pohjois-Pohjanmaa Kainuun alueella. Ja tietysti jos lähdetään vielä katsomaan niin kuin pitkälle tulevaisuuteen, puhutaan vuodesta 2040-2050, niin kuka meistä tietää, että mihin maailma muuttuu ja ovatko sitten nämä alueet tulevaisuudessa niitä, joissa ne elämänedellytykset onkin kaikista parhaita. Että kun katsotaan niin kuin pitkälle tulevaisuuteen, niin tietysti itse toivoo, että tämä ilmastonmuutos ei olisi niin voimakasta, mitä se tällä hetkellä on. Ja ilmasto ei lämpenisi, mutta suunta näyttää muuta, niin se voi ollakin niin, että nämä pohjoiset alueet ovatkin kultaakin kalliimpia. EUllahan on tämmöinen pohjoinen ulottuvuusohjelma. Jos katsotaan kartalta sitä, niin Kuhmo on juuri siinä keskustassa sitä pohjoisen ulottuvuuden ympyrää. Että siis emme me ole missään rajalla, vaan me olemme monessa asiassa, me olemme ihan ytimessä. Niin, keskiössä. Kyllä tämä aika Karjalanpiirakan näköinen on. No joo, kyllähän se sitä samaa tuoteperhettä varmastikin on, että sieltähän se on lähtöisin, mutta makumaailma on vähän erilainen, eli siinä on semmoista mukavaa happamaa imelää. Imeilyys kyllä varmasti johtunee tuosta puolukan olemassaolossa tästä, koska se tuo semmoisen marjapuuromaisen maun tähän. Joo, kyllä, se on ihan totta. Ruuan jälkeen on oivallista siirtyä musiikin maailmaan. Kuhmon kamarimusiikkifestivaalit järjestetään tänä kesänä jo 52. kerran ja ohjelmaa riittää 2 viikon ajan.
Mitä Kuhmo paikkana antaa tälle festivaalille? Kuitenkin tämä on nyt 52. kerta, kun festivaali järjestetään ja se on kunnioitettava määrä festivaalia historiaa, kun miettii, että äkkiseltään minulle ei tule mieleen toista kotimaista festivaalia, joka olisi näin pitkään järjestetty samalla paikkakunnalla. Mutta mikä on se Kuhmon henki, joka välittyy tästä festivaalin kautta ja millä tavoin se ilmenee? Onko se joka vuosi erilainen vai onko siinä jotain samaa? Hyvä kysymys. Se jollain tavalla varmasti tulee siitä, että ihmiset vuosi vuodelta matkustaa tänne yhdessä. Vietetään 2 viikkoa noin täällä hyvin kaukana fyysisesti Euroopan keskuksista ja ihan tuolta Etelä-Suomestakin katsoen. Se, että me tehdään tämä pitkä matka tänne viettääksemme aikaa kamarimusiikin parissa, niin se jo itsessään niin kun, se luo puitteet sille, että kaikki ihmiset on tullut tänne jotain varten, jotain samaa asiaa varten. Se pätee tietenkin myös taiteilijoihin, koska jos ajattelee, että tehdään semmoisia niin kuin pistokeikkoja, niin kuin sanotaan, niin vaikka eurooppalaisissa kaupungeissa, joissa yhteydet on ihan eri luokkaa, voi niin kuin jet hoppingiksi kutsua, että mennään illaksi tonne ja seuraavana iltana ollaan jo toisessa paikassa, niin ikään kuin henkisesti niin kuin, sun mieli ja sielu voi olla koko sen konsertoinnin ajan. Totta kai kaikkihan meistä parhaassa tapauksessa ja useimmiten onnistuukin olemaan täysin läsnä siinä konserttitilanteessa, mutta se ei välttämättä kiinnity siihen paikkaan sillä lailla. Se voi olla sähköposteissa, ikään kuin jossain ihan virtuaalipaikassa se mieli, tai se voi olla kotona, jos matka oli lyhyt ja sinne palataan. Ja ikään kuin, että se mieli ei niin kuin irrottaudu sillä lailla samalla lailla siihen konserttiin. Että se konsertti on ikään kuin semmoinen suoritettava hetki työtä, joka toki ollaan läsnä sillä lailla, mutta siihen ei liity niin kuin tämä ympäristö, niin kuin vanhat kansat sanoo, että sielu ei ehdi matkustaa mukana. Mutta täällä on ikään kuin myös meille muusikoille itsestään selvää monestakin syystä, että kun tänne tullaan, niin minimissään täällä ollaan muutama päivä. Ja vielä lisäksi tietenkin se, että kun meillä on tällainen maisema, niin sitten vaikkapa tämmöisen maiseman keskelle, kun rakennetaan Kuhmotalo, jossa on ihan fantastinen akustiikka ja sit siellä niin kuin ne puitteet sille, että just hiljennytään ja laitetaan älylaitteet pois ja ollaan tässä, kuunnellaan. Kun yleisö on tosi iso osa sitä Kuhmon henkeä siinä mielessä, että just tämä, mistä Minna sanoi, että ollaan samassa, kohdataan ja se yleisö, me niin kuin käytetään samoja fasiliteetteja, samoja palveluita täällä ja se ikään kuin matka tehdään yhdessä, tai se 2 viikon kokemus rakentuu siitä, että me kaikki tiedetään, että me ollaan täällä nyt, niin kuin vaikka ollaankin yleisössä tai lavalla, niin kaikki ollaan tätä varten tässä. Jos teidän pitäisi yhdellä lauseella vakuuttaa, kuinka saada kamarimusiikki untuvikko tulemaan tänne ja kokemaan tämä festivaali, niin mikä olisi sellainen hyvä mainoslause, että ensi vuonna esimerkiksi saapuisi paikalle, jos ei tänä vuonna vielä ehdi? Tämä festivaali, kun konsertti on käynnissä, niin sehän on niin kuin tietyllä tavalla parasta mindfulnessia ja läsnäolon taidetta. Kun lavalla ihminen on läsnä ja tarjoilee taidettaan ja sitten kun siihen osallistuu kuulijana, niin voisin väittää, että taidelaji voisi olla melkein mikä tahansa, kun ollaan läsnä ja ollaan yhteydessä, niin sitä voi esimerkiksi Kuhmossa kokea todella paljon. Läsnäolon taito. Olen oppinut tänään yhtä sun toista Kuhmosta. Maantieteellinen syrjäisyys ei ole este tapahtumatarjonnalle ja täällä otetaan avoimin mielin vastaan Oulun tuleva Euroopan kulttuuripääkaupunkipesti.
Euroopasta juolahtikin mieleeni, että lupasin illan päätteeksi haastatella hollantilaisia muusikoita tuolla laiturin nokalla. Sinne siis. Welcome to Dutch Trio. Thank you. Is this your first time in Kuhmo? No, it's not. Really? Yeah, well, I think it's we're not sure. It's 14th or 15th time. Wow. Yeah. So, what do you like about Kuhmo? About Kuhmo, well, look around. I mean, what's not to like? And Typical. yeah, it's true, but there's this incredible combination of high quality concerts with a fantastic audience, and you find yourself suddenly here on a Monday evening, and that combination is very appealing to us, I guess. And yeah, out of the ordinary. Yeah, this is actually the first time that I'm here in Kuhmo, and actually I'm from Kemi in the west coast of Finland, and I think this is very special place. Yeah. Even though I'm a Finnish, but the peacefulness and everything here. And the fresh air. Yeah. It's incredible compared to where we live. It's, you come down the steps of the airplane. And It's incredible. Yeah. Because Holland obviously is one of the most crowded places on earth, I would say, or at least in Europe. And 17 million people. yeah. And growing. Very small. For example, I love to do running, and when I go running where I live, there's nature, but after a bit of running, there's always a house. And then I go left and I run a bit and there's another house. So, I mean, nature, yes, but always you see traces of civilization. It's organized. And now, having been here a few times, I know some of the more remote running routes, and like after half an hour, you end up in a place where, you know, it's just forest, it's silent, there are cloudberries, and the only problem I have at that point is you can't enjoy it too long, taking it in, because if you stand still too long, there's mosquitoes everywhere. So you have to keep running. It's very inspiring for your running. Yes, no, but the experience of really being alone, of feeling that you are in nature, that's really rare, and that I think you can only get a bit further out. But also, I remember during this first year that we didn't really understand why Finnish people were so silent. We didn't. Nobody told us, and we were a little bit like, okay. And then we met at some party. We met a very nice Swedish couple, and they were talking all the time, and we were like, okay, what's going on here? So that was really something you had to learn. But it's not like the caricature that everybody says that Finns don't speak. But I have the feeling they need a little bit of time, and then they welcome you. Yeah, a little warm up. A little bit warm up, and then they're friends for life or something. Yeah. And the first year, also very different, of course, is the light. The light, yeah. Always the light. So the second year, I took a roll of black bags to put it over the windows, because I didn't sleep. Well, we don't do it anymore. We don't do that. No. We got used to it. Finnish. Yeah. You know, No. yeah. Yeah. That's great. Yeah. Definitely. I think also when there's so many people in your small country, you really appreciate the silence and also the wide view, you know? Yeah. You can just look and sit and it's amazing. Täällä kelpaa nauttia kulttuurista ja kesästä. Mäkäräisiä tosin saisi olla hiukan vähemmän, ne kun menevät jopa lahkeista sisään. Joka tapauksessa Kuhmo on vahvasti kartalla, varsinkin kulttuurin kartalla. Täällä paikallisuus lyö kättä kansainvälisyyden kanssa. Kiitos sinulle, Kuhmo. Nähdään taas.